Hei, mä oon kohtana ja pitävä Ramia. Mä oon matkamessulla perjantaina kello 14. Viilaa Cruisesin lavalla kertomassa, minkälaista on risteillä Karipialla pienten lasten kanssa. Kerrotaan siellä vähän kokemuksista ja näytetään kuvia, minkälaista reissussa oli ja minkälaista puuhaa laivalta löytyy ja mitä satamissa kannattaa tehdä. Ylipäätään minkälaista risteily lasten kanssa siellä on. Eihän tämmöisissä talvisissa päivissä mitään vikaa ole. Mutta tota, esimerkiksi sitten on tykännyt noin viime talvilomat viettää Karipialla, niin siellä pääsee mukavasti rentoutumaan. Ja risteillessä kun pääsee uusiin paikkoihin ja lapset tykkää, kun on paljon puuhaa, niin mikäpä sijaan ollessa. Ei muuta kuin nähdään perjantaina kello 14 Vila of Cruisesin lavalla. Morjes!